Niin ei sitä aina välttämättä huomaa silloin, kun joutuu keskittymään edessä olevia Tässä on sitten takatuleen. Kimi Räikkönen ja hänen autonsa seisahtuu. Siihen hajoaa Kimi Räikkösen moottori sitten tämän turva-autoepisodin perään. Se on katastrofi sitten valmis McLarenin osalta. Se on sitä myöten selvä. Kierroksen 50 jälkeen Kimi vähän viittoilee siellä, mutta kyllä tuo kilpailu on hänen osaltaan käyty ja tällä autolla ei jatketa mihinkään. Räikkönen on liekeissä ja valitettavasti aivan väärällä tavalla, nimittäin auto syttyy tuleen. Moottoririkko ei kestänyt McLarenin moottori tuota lämpöä sitten ilmeisesti tuossa varikkopysähdyksen jälkeen ajamaan tuohon sen verran perässä. pelimies kuitenkin, että ajatteli, että eiköhän siirretä se tänne aivan sivulle, niin ei olla kenenkään kiusaksi. Tekee vähän toisella tavalla kuin Saksan seisauttaja Michael Schumacher, joka seisautti oman autonsa vähän toiseen paikkaan ja harmin paikka. Kimi Räikkösen kilpailu päättyy tähän paikkaan. 28 kierrosta.